Tervetuloa seuraamaan talviharvennuksia meidän tilalla. Kaiken kaikkiaan harvennettiin motolla semmoinen 10,5 hehtaaria ja säät suosi. Työt aloitettiin keskiraskaalla John Deere-kalustolla kakkosharvennuksesta. Ja oli meillä vähän työnäytöstäkin tässä kuvaa sen alusta. Ja tässä valmista harvennusjälkeen noin 3 hehtaarin kohteesta, joka oli ensimmäinen tällä savotalla. Pääasiassa korjuukohteet oli ihan kantavia. Pari kertaa purskahti pikkusen ajokoneen jäljestä, mutta mitään isompaa kantavuusongelmaa ei tässä savotassa ollut. Tässä sitten seuraavaksi mennään tämmöiseen luontaisesti uudistuneeseen kohteeseen myöskin. Ja tässä on tosiaan hyvin eri-ikäistä metsää, että tässä ollaan sen järeemmässä kohdassa. Ja viimeinen tällä keskiraskaalla kalustolla toteutettu kohde oli toinen 1,5 hehtaarin istutuskuusikko, toinen harvennus. Ja tässä on leimallista monilaataisuus, jonkun verran boorin puutetta ja niinpä tukkisaanto jäi hyvin vaatimattomaksi, vain 7 mottia tuli tukkia harvennuksella. Ja sitten siirrytäänkin ensiharvennuskohteisiin ja pienempään kalustoon. Tällä rasinsuolla, joka on noin 3 hehtaaria, niin hehtaarin alueella on selkeästi huono kasvu. Hyvin haaleita neulasia kuusissa ja otimmekin sitten neulasnäytteen ja tältä se näyttää. Eli typen puutetta, kaliumin puutetta ja sinkin puutetta on kohteessa, että todennäköisesti kun noita saadaan lisää sinne lannoitteen muodossa, niin kasvu sitten jonkun verrankin paranee. Mutta sopivaa hanketta tässä suunnitellaan ja ehkä sitten ensi kesänä toteutetaan terveyslannoitus. Kalustona ensiharvennustyömailla oli sampo ja ajokoneena valmet. Tässä sampo pui niin sanotulla haamuuralla puutatolle kuvan oikeassa reunassa olevalle varsinaiselle ajouralle. Ihan näppärä ja ketterä kone ensiharvennuksiin tuo sampo. Ja sitten mennäänkin pikkuhiljaa tähän talvisavotan viimeiseen kohteeseen 2 hehtaarin istutettuun kuusikkoon, josta on tullut aika pitkälti sekametsä. Mutta tästä on tosiaan oma video jo aiemmin kanavallani ladattu, niin katsokaapa se. Laitan siitä linkin tuohon alas. Tähän videon lopuksi sitten tästä omasta polttopuusavotosta, jota olen itse tehnyt tuossa moottorisahalla viime päivät. Pellon reunoista löytyy kivasti polttopuuta. Ja aina välillä tulee laitettua tuo niin sanottu hikiranneke päälle, kun aloittaa sahauksen ja pari tankillista kun on sahannut, niin kyllä siinä 1500 kaloria voi helposti mennä. Etenkin tuo kasaus on aika raskasta työtä, että hyvää hyötyliikuntaa.